Moikka. Moikka moi. Ajattelin tämmöisen pienen, valo sammu. Pienen videon teille tehdä. Mulla on vieläkin edelleen nuha, mutta ei voi mitään, poskentelon tulehus iski. Mutta vuoden viimeinen Plan with me. Ajattelin tehdä tähän mun Jipun Tetsoon. Ja tämä on alkanut silloin joulukuun viimeinen viikko. Ja vaihtelevalla menestyksellä. Tästä tuli ihan kiva. Mutta viime viikko on ihan tyhjä. Mun pitää se vielä tehdä. Voi hittaa mun sormia. Ja ajattelin nyt sitten valmistella ensi viikon, tai siis toki mä oon sitä vähän valmistellut jo, mutta vielä vähän enemmän. Mä ajattelin nyt vaihteeksi käyttää tarroja. Nämä, mitä tuli Regina Lovesilta, sitten Unhearts Planningilta. Ja sitten jos mä vielä jonkun uassin, älä nyt tartu siihen, apua. Sori. Jotakin. Mulla nyt on yleensäkin aina tapana käyttää jotakin, niin jos. Ja näytinkö mä jo, että mulla on kynttiläkin täällä palaamassa. Havi oli tehnyt ihania uusia kynttilöitä, hajukynttilöitä, niin munhan piti joulualla ostaa sitten tänne omaan huoneeseen yksi, koska mä haluan musta on mukava polttaa silloin, kun mä teen jotakin. Niin kynttilää täällä. Minkä varmaan jokaisella. Tai siis no en tiedä jokaisella, mutta siis jokaisella oma tapansa, miten viettää omaa aikaa. Mutta miten teidän uuden vuoden suunnitelmat? Nyt se oli povannut jotakin pientä myrskynpoikasta. Uudeksi vuodeksi meillä on ollut tapana raketteja ampuja, vaikka meillä on hevosia, meillä on possu, meillä on kissoja ja koiria. Silti ammumme joka vuosi raketit, meillä ne elukat ei välitä. Mutta nyt kun se oli luvannut myrskyä, niin jää vähän nähtäväksi, että pystytäänkö ampumaan, koska yksi vuosi oli semmonen pieni mukava tilanne, että oli hirviä, siis aivan tajuton myrsky. Aivan tajuton myrsky ja lähdettiin pihalle ampumaan rakettia ja meidän piti mennä tallille. Tämä on tämmönen foilattu overlay. Ja kultaisen värinen, mä en nyt saa sitä tuohon kuvaan, mutta niin jouduttiin mennä tallin nurkalle piiloon, kun mies ampui raketteja. Mies ampui raketteja ja sitten ne raketit välillä lähti tielle. Onneksi ei tullut autoja. Mutta ne tosissaan lähti tonne tielle ja oli semmonen oikein, sanotaanko, että oikein miellyttävä. Joo, viikonloppuun mä pistän tämän. Mä en nyt jaksa lakanta leikkeleen, niin saavat mennä tommosinaan. Koska mä en tästä kuitenkaan saa aikaiseksi ihan niinkö täysin, tiedättekö, aukeamaan, joka olisi Eerin kontreeniin, niin saavat mennä nyt tuonne. Näkyisikö se nyt paremmin tuonne? No näkyyhän se pikkusen lahti. Mutta joo, näin meillä on suunnitelmat. Mulla onkin jotakin merkattuna jo tuonne, mutta mä haluan merkata ne eri tavalla. Eri tavalla, missä mun white outti on, koska ne tulee näkymään tuolta läpi. Ja miten teidän plannerisuunnitelmat? Plannerisuunnitelmat,
onko oottako päättäneet, me en osaa puhua. Oottako päättäneet, että mitä meinaatte käyttää ensi vuonna? Mulla on suunnitelmissa tosissaan tulee yksi uusi kalenteri, minkä mä varmaan unboxaan ensi viikolla teille. Sitten mulla on tuo Hoponitsi A6. A6 tuossa. Ja mistä mä nyt löytäisin sellaisen. Otetaan tuosta ja niin, sitten mulla on tämä Jipun Tetso, sitten on tuo Erin Contre. Et sellatti. Semmonen on mun suunnitelmani. Ohi mennen. Ai että, miksi mulla nokka on nyt tommonen? Ja saa nähdä miten sitten jatkuu. Every day it's a new fresh start. Mun mielestä tuo sopii oikein loistavasti tuo. Että miten tulee sitten menemään. Ja jotakin uutta on tulossa. Ensimmäistä sitten selviää se. Selviää se. Mun pitää muuten sekin merkata jotenkin. Mutta miten? Hei, tuolta mä nappaan tommosen. Mahunkohan mä kirjoittan tää? Joo, se saa mennä tuonne. Eipä siihen paljon mahtunutkaan mitään muuta. Ai että. Sitten mä haluan kyllä tämän kukaan täältä johonkin. Joo. Mäkin haluan sen viikonloppuun weekend. Joo, niin mä haluan. Niin mä haluan. Mutta joo, on ihan mielenkiinnolla ootan, että miten ensi vuosi lähtee menemään. Miten lähtee menemään ensi vuosi? Tiistaina ensimmäinen päivä on Scribble Printskoon subscriptionin maksupäivä. Se menee automaattisesti, mutta pitää se silti sinne merkata. Sitten missä mun ruokajutut oli? Ruokajutut oli, koska pitää käydä kauppareissulla. Tuossa oli siivousta. Koska uusi vuosi. No johan on paskasti leikattu. Ja siivousta on tuolla, niin en tiedä vielä lähdetäänkö käymään
Lähdetäänkö käymään tuossa meidän suhteellisen lähellä? Niin järjestetään aina semmonen hieno ilotulitus. Joka vuosi aina tuossa yksi tuttava perhe käy kattoon ne ilotulitukset, niin suunniteltiin, että käytäisiin kattoon illalla ne ja jos sattuu, että on hirveä tuuli ja itse ei päästä ampumaan, niin se oli muistaakseni 8 aikaa. Sitten tosissaan illalla syö nakkeja. Meillä on aina perinteinen nakkeja, valkosipulipottia ja jotakin lihapullia, mitä nyt kaikkia ikinä onkaan. Niin. Mulla oli jossakin mun siivoustarrat. Oi jestas. Ei niitä tietenkään silloin löydy. No tuolla on tommonen. Salvan tuo heipo nyt kellovata. Piti kirjoittaa tuon, että Hoponitsi A6 alkaa, vaikka mä oonkin tehnyt jo sen ensimmäisen päivän. Sitten oli noin. Meillä pienemmäinen poika, sillä paheni astmaa ihan järkyttävän mittasuhteisiin. Meillä piti monen otteeseen käydä apteekissa hakea astmalääkkeitä, yskänlääkkeitä ja vaikka mitä, kun sillä paheni niin pahasti tuo astma, niin piti käydä hakemassa herralle lääkettä. Sitten mä tiedän, kun sunnuntaina pitää käydä apteekissa, niin käymme samalla varmasti kahvilla. En mä kyllä pipareita tuohon halua laittaa. Mutta tommosen chiilin mä voin laittaa, koska mä filmaan Dollasen. Sitten mä haluan tämän penguinin tänne. Noin. Ja Hello January. Tuohon viereen tommosen. Miksi noita sanotaan? Mitä nuo on? Jotakin ne on. Sitten ei tuonne mahu enää kahvimaanantaita. Tämä viikko on vielä yhtä lomailua Penskoilla ja Kimmolla. Niin laitetaan sinne joku. Mutta mikä? Mitä me tuonne tehtäisiin? Laitetaanko me tämmönen iso puoliboksi vai pienempi? Laitetaan tämmönen pienempi. Mutta en mä halua tuota peittää. En mä halua tuota peittää. Mutta tuonne mä voin sen just hyväksyä. Näettekö te edes mitään? No ettepä tietenkään.
En mä katsota. No voi kökkö. Kakkari. Se rebes. Noin, laitamme noin sen. Ja otamme tuolta alta tuon ja tuohon päälle. Joo, nyt se on siellä. Koko viikko vielä lomaani. Kahvitorstaille. Noin. Tuota kissaa mä en nyt halua käyttää. Sitten maanantaina ja tiistaina on posti kiinni, eli pitää käydä postissa, mutka. Sitten mun piti vielä kuvata toinenkin video, koska suunnittelin, että jos mä oikeasti teille pitäisin se vielä sen yhden giveaway-videon. Ohimennen. Joo, eiköhän nuo tarrat ole nyt tosta käytetty. Nuo tarrat on käytetty ja tuohon mä en voi vielä merkata mitään. Mutta tänne mä voin. Noin. Sitten kirjoitetaan vielä tuonnekin. Enpäs kirjoita vielä mitä mä sinne teille kuvaan. Sitten tuohon mun piti joku tietokone löytää tai joku muu vastaava. Oho, sehän lähti. No tuoltahan mä en löydä. Noin. Ja sitten mun piti katsoa niitä alejuttuja. Tuolta meni semmonen sinne. Kyllä. Ja sitten, no sittenpä ei oikeastaan olekaan muuta vielä. Sunnuntaille siinä olikin jonkun verran. Sunnuntaina siinä olikin jonkun verran tekemistä, mutta voisin mä tietenkin sen en mä lähtisi. Ei se mahu. Tää kirjoittaa pienemmällä. Tuohonkaan ei mahu 2. Jos mä tuon, no voin mä tuon ottaa tuohon. Koska mä voin. Oliko mulla sakse tässä? Oli, löytyi, hyvä minä. Hyvä minä. Noin. Siinä. Ja se on ruusukullalla. Ei ole niin tarkkaa. Joo. Huhhuh. Mut siinä oli jotakin tehtävää. Mutta näin tämäkin tuli päätökseen. Päätökseen ohimennen. Oi, että inhottava olo. Siis oikeasti todella inhottava. Ja mulla on tapana aina väritellä noita vähäsen. Mutta jakaa osiin.
että nekin on nähtävillä sitten yleensä, niin laitan tuonne meikäläisen Instaan, miltä se näyttää sitten, kun se on valmis kokonaisuudessaan. Ja mulla tuli tällä viikolla Tulpisin tilaus, mutta mä ajattelin nyt tehdä vaihteeksi taas kokonaisen haul-videon siitä. Haul-videon, niin en teille nyt sitten kuvaa sitä. Onko mulla ensi viikolla? Ei oo mitään ensi viikolla. Mutta joo, ennen kuin mulla loppuu kokonaan ääni, niin tämmönen on tämä viikko. Siis ensi viikko. Tuo mun pitää täyttää. Ja kommentoikaa taas tonne alas, niin mä sitten valikoin viimeisen voittajan tästä Galoresta, mutta tästä ylimääräinen giveaway pidetään joko seuraavalla viikolla tai sitä seuraavalla. Oliko tarpeeksi selvästi sanottu vai sössötinkö liikaa? Mutta ihanaa uutta vuotta teille kaikille. Pitäkää hauskaa, olkaa turvassa. Älkää örveltäkö. Tai jos örvellätte, örveltäkää sievästi. Ja nähdään taas. Moikka!